Pyytäisin tänne eteen nämä kutsutut puhujat. Eli meillä on tänään tässä keskustelussa mukana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen koordinaattori Soitesta Henri Nevalainen, sitten Hyvinkäältä ylikonstaapeli Matti Koski, Vantaan kaupungilta erityisasiantuntija Leena Marila Penttinen anteeksi, ja HYTE-koordinaattori Exotesta Tuula Partanen. Tervetuloa. Ja sitten vielä mä annan tässä tämän vetovastuun keskustelusta meidän asiantuntijallemme Jukka Pyhäjoelle. Hyvää iltapäivää kaikille ja tosi kiva tulla kanssa ajattelemaan, koska tämä ja niin kuin dialogifoorumi, eli mun tehtävä on nyt niin kuin fasilitaattori on usein. Mä oon miettinyt, mikä se on suomen kielen nimi, niin sitten mä ajattelin, että se on kanssa-ajattelun auttaja. Ja sitten mä tuosta kanssa, niin ajattelekaa, jos olisi ollut lukihäiriöinen kun kielen laatia, että olisikin kansalainen, olisikin kanssalainen. Niin olisiko meillä erilainen yhteiskunta, en tiedä, mutta on joskus tätä kansalaisuusajatusta. Ja mä ajattelen tänään tällä porukalla, niin mun tehtävä on auttaa teitä ajattelemaan, ja täällä on valittu tiettyjä näkökulmia, jonka pohjalta katsotaan tätä HYTE-työn koordinointia ja siihen liittyviä tehtäviä vähän eri perspektiiveistä. Ja mulla on pari semmoista kysymystä, jota voidaan aikana tutkia tämän sisäringin kanssa, ja sitten vähän käännytään sinne ulkorinkiin, kun tähän liittyvää osaamistakin on tässä salissa muuallakin. Ja sitten me palataan tänne ja ehkä uudelleen vielä sinne. Sitten lopussa katsotaan vähän tekoja, ja sitten mä lopussa olen pyytänyt, että Tuulia ja Heli sitten vielä vähän kokoisi yhteen, minkälaisia teemoja tässä on. Ainoa aina tämmöisessä kanssa-ajattelun haaste on tämmöiselle auttajalle, että pysytään aikataulussa ja saadaan suurin piirtein kokonaisuus. Mutta se iso tietenkin haaste, minkä kanssa me ollaan tekemisissähän on siis tämä kuva oikeastaan, jota me ollaan nyt miettimässä tänään. Niin kuin että meillä on tietynlaiset, me nähdään, jo vähän niin kuin Helikin esitteli asia. Asiat ovat jotenkin, ja niitä on lainsäädännössä määritelty, mutta se on paljon monipuolisempaa. Joskus se on jopa ehkä monimutkaisempaa, mutta ainakin se on monipuolisempaa se elämä. Ja siellä pinnan alla, ja siellä on paljon hiljaista tietoa tähän koordinointiinkin liittyen, ja teillä on tähän liittyvää paljon tietoa. Mä tuun kohta teiltä kysyyn kaikkea siitä, että katsotaan vähän tänne pintaa syvemmälle. Ja vähän sillä ajatuksella, että kun Rico puhuu semmoista kolmesta nykyisyydestä, on nykyisyyden menneisyys, nykyisyyden nykyisyys ja nykyisyyden tulevaisuus, niin vähän sillä tavoin liikuttaisiin tässä ajassa myös ja ehkä lähettäisiin sieltä juuri se, mikä toimii, jo on toiminut, että ei hukattaisi sitä tässä muutosvaiheessa. Tämmöistä suurin piirtein ollaan tekemässä tässä seuraava tunti ja 10 minuuttia. Sopiiko tämmöinen kanssa-ajattelu. Ja se kanssa-ajatteluhan on sitten tämä, kun meillähän on ihan valtavan rikas tämä sisäinen, että kuunteluhan on valtavan aktiivista, ja se voi olla, että sen takia on hyvä päästää myös teitä vähän ääneen, koska se välillä se pää tukahtuu, kun ajattelee niin paljon. Niin sellaisia. Mutta mä lähdetään liikenteeseen, mä tuun siihen teidän viereen istuun, ja täällä on tässä kanssa-ajattelun sisärinki tässä on. Ja vähän niin kuin, otan tuosta itselleni tuolinkin, niin siirränpä sen. Ja jos minulle tulee jotain tarkentavia kysymyksiä, niin. Niin mä sen kysymyksen jotenkin, tämmöisen yleiskysymyksen laadin siihen, että mitä voitaisiin lähteä tutkimaan tämän koordinaation näkökulmassa, että juuri tätä työtä, mitä te olette tehneet jo, HYTE-työtä eri puolilla, niin kohta. Mutta mennään hei semmoinen kierros ekana, että esittelette vielä itsenne ja sitten, että mistä näkökulmasta te nyt katsotte tätä HYTE-työtä ja koordinaatiota, ja sitten aletaan, mennään sitten pintaa syvemmälle. Haluatko tuolla aloittaa? No niin, eli tulen Exotelta sieltä Etelä-Karjalasta, ja Exotehan on perustettu 2009 ja 2010 täysvolyymille lähdetty liikkeelle, eli tehty 7 vuotta siellä tätä yhteistyötä. Ja minun vastuualueena on hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen vastuualue, eli ennaltaehkäisevän työn kokonaisuus. Ja siitä näkökulmasta itse olen hoitotyötaustainen
ja sieltä pohjalta lähtenyt, mutta kuin ollakaan tuossa matkalla sitten tuli tehtyä yhteiskuntatieteiden maisterin tutkinto, kun totesin, että sosiaalipuoli on paljon enemmän sitten vastuullinen siellä ja se terveydenhuolto meinasi viedä niin kuin semmoisen ylivoimaisen voiton kaikesta ja huomattiin, että osaaminen ei riitä kaikkeen, jos ei ole vähän laajempi näkökulma. Joo, tervehdys kaikille. Mä olen Leena Marila-Penttinen ja tällä hetkellä Vantaan kaupungin perhepalveluissa teen erityisasiantuntijan työtä. Ja mun tulokulma tähän paneeliin on lähisuhdeväkivallan ehkäisy. Ja mun tausta on sellainen, että mä oon tehnyt lähisuhdeväkivaltatyötä tai lähisuhdeväkivallan ehkäisyn kanssa työtä järjestöpuolella useamman vuoden. Jonkun mutkan on tehnyt tänne THL:äänkin. Eli tässä paneelissa nyt siitä näkökulmasta katselen tätä hyötytyötä. Niin, tervehdys vaan kaikille. Eli Nevalainen Henri oli minun nimi ja tulen tuolta Keski-Pohjanmaalta. Ja Keski-Pohjanmaalla on nyt vuoden alussa perustettu tämä sosiaali- ja terveyspalvelu kuntayhtymä Soite. Ja se I siinä välissä tulee, että meillä on visiona tämä ihminen keskiössä. Ja toimin siellä niin nyt hyvinvointikoordinaattorina ja olen mukana myös nyt järjestämässä, eli ollaan suunnittelemassa sitä maakunnallista ja maakunnan toimintaa, niin siellä on tämmöinen monialainen kehittämisyksikkö rakentumassa, jonne se HYTE tulisi nyt sijoittumaan ja sieltä saataisiin sitä niin kuin järjestämistä maakunnan tasolla. Joo, tervehdys vaan kaikille. Mun nimi on tosiaan Koske Matti ja ylikonstaapeli Itä-Uudenmaan poliisista ja ennaltaestävän toiminnan porukoista tuun ja itse asiassa niin en ihan varmaan tiedä, mitä varten mut tänne pyydätte, mutta ehkä se liittyy siihen, että noin 15 vuotta mä oon tätä ennaltaestävää toiminnan näitä juttuja ollut parhaalla mahdollisella tavalla kehittämässä siellä omassa kotipesässä ja niitä kumppanuuksia ja miten me päästään niin kuin varhaisesti niin kiinni sitten varsinkin noiden lasten ja nuorten syrjäytymiseen, perheiden siihen ongelmatiikkaa, mikä sitten heijastuu mahdollisesti niistä siinä lasten kasvussa ja näin. Että ehkä se on toki sitten ollut näissä päihdepuolenkin kuvioissa niin mukana. Joo, voidaan lähteä. Ja tuossa ei tarvitse mitään järjestystä ja niin kuin tämä kanssaajatteluidea vähän kun toinen puhuu, niin tulee myös ajatuksia silloin, että ne on valmiina. Että se on oikeastaan silloin, kun tulitte tähän, niin ei tarvitse olla kauhean valmis. Ja mulle, kun mä tein A-klinikalla joskus töitä, niin kun mä halusin tulla kauhean valmiiksi, niin sitten mulle sanottiin, että ei kannata Jukkis tulla valmiiksi. Miten niin? Koska kypsän seuraava vaihe on mätä, niin sillä tavoin tämä kehittellään tässä ajattelua niin kun ja yritetään sitä ymmärtää. Mutta teillä on kokemusta. Teillä on HYTE-työstä kokemusta ja sen koordinoinnista ja varmaan sen takia istutte siinä ja täällä salissa on lisää. Niin mitä te ajattelette, mitä nyt kannattaa ottaa matkaa? Mikä sellaista ilahduttavaa kehitystä te olette niin kun HYTE-työssä ja sen koordinoinnissa nähnyt oman työnne kautta omalla alueella? Jota on syytä jatkaa, nämä tulee uudistuksia ja uudenlaisia rakenteita ja uudenlaisia malleja niin näihin tuleviin maakuntiin ja näihin siihen yhdessä tehtävään työhön kansalaisten auttamiseksi. Niin mitä te näette, mitkä on niitä jo teidän näkökulmasta toimivia malleja, toimivia käytäntöjä, koordinaatioita, jotka kannattaa ottaa matkaa? Ja saa käyttää tämmöistä popcorn-tekniikkaa, että poksahdelkaa sitten siinä vauhdissa, kun tuntuu. Kuka haluaa aloittaa? No niin, vanhan näyttää nuoriso on vähän nuorisoketjua minun rinnalla. Niin meillähän tosiaan varmaan ehkä keskeisin asia, mitä tässä työssä on nyt tämän 7 vuoden aikana sitten Exotessa tehty, niin on se, että tämä työ on koko ajan jalkautuvaa. Se ei koskaan onnistu niin, että sitä hoidettaisiin jostain konttorista tai toimistosta, vaan se tarkoittaa, että siellä kentällä pitää olla. Ja sitten, että se verkosto pitää rakentaa. Ja meillähän oli tärkeintä se, että tietysti meillä oli ehkä se etu myöskin, että meillä on kohtuullisen pieni maakunta, meillä on vain 9 kuntaa. Ja ne kuntakierrokset, joita aloitin silloin 2010, niin se oli ihan ensiarvoisen tärkeä. Eli se nyt hienosti yhdyspinta-sanana käytetty, niin me riisuimme silloin jo tämän, että kun
pätkii. Integraatiota lähdettiin tekemään, niin silloin selvästi mietittiin, että nyt ne raja-aidat, joita meillä on perinteisesti ollut perusterveydenhuollon, erikoissairaanhoidon, sosiaalityön välillä, niin ne pitää pystyä purkamaan. Ja sen ennaltaehkäisevän työn näkökulmasta erityisen tärkeänä oli purkaa niitä ylimääräisiä raja-aitoja, päästä niiden yli. Ja sitten tosiaan löytää ne erilaiset toimijat. Ei pelkästään, että ne on kunnan viranhaltijoita tai ne on niitä sosiaalityön viranhaltijoita tai terveydenhuollon viranhaltijoita, vaan myöskin siellä kentällä toimivat vapaaehtoistoiminta, järjestöt, seurat. Erittäin iso kokonaisuus tällä osin. Ainakin nämä asiat. Voisin jatkaa pidempään, mutta annetaan muille puheenvuoroille. Saanko kysyä vähän sitä niin kuin tarkentavaa? Toi saattaa olla aika monille kiinnostavaa toi, että kun tästä puhutaan nyt, että miten rajat muodostuu prosessissa yhdyspinnoiksi. Tämähän on nyt, että se ei pelkästään varmaan julistamalla siellä Exotessakaan tullut, että rajat muuttuu yhdyspinnoiksi, vaan se on jotain työtä. Niin miten, jos ajatellaan näitä muuta kuulijakuntaa ja tätä valtakuntaa, mitä pitää huomioida? Teillä on kokemusta, miten te muutitte rajapinnat ja puritte rajat niin kuin, ja rakensitte yhdyspintoja, niin anna muutama vinkki, joka on keskeistä sun mielestä, kun jos lähtee tälle tielle. No, yksi hyvä esimerkki olisi esimerkiksi vaikka se, että kun lähdettiin miettimään, että miten koululiikunta saadaan toisenlaiseen malliin, eli opetuskulttuuriministeriö myönsi rahaa, niin meillä muutama kunta oli sitä mieltä, että liikkuvaa koulua ei kannata järjestää, ylimääräistä hommaa, kaikenlaista turhanaikaista hanketyötä, niin minä kiersin kunnan kaikkien kuntien kuntajohtoryhmät ja ilmoitin, että jos te ette hae sitä, niin minä sitten Exoten puolelta haen sen. Eli tietysti ehkä mulla oli se etu myöskin, että on ison osan iästäni asunut myöskin alueella. Eli tunsin myöskin sitten sen verkoston jo aika hyvin. Eli oli helppo mennä myöskin sinne kunnan johdon juttu silleen ja sitä kautta saada eteenpäin asioita. Eli koordinaattori tarvitaan, sen pitää olla sinnikäs ja päättäväinen. Kuuliko minun oikein? Juuri ja. Näin. Ja. Ihan mitä vaan. No jos mä jatkan tässä näin, vaikka pitänyt välttämättä järjestyksessä mennä, niin... mä ajattelen, että väkivallan ehkäisytyössä on tapahtunut ihan hirvittävä määrä asioita viimeisten vuosien ja vuosikymmenien aikana. Se on mennyt ihan tosi paljon eteenpäin, mutta silti löytyy ihan hirveästi vielä tekemistä. Meillähän on siis toimivia malleja, ihan siis työkäytäntöjä, jotka mun mielestä pitää säilyttää. Tämä, kuten MARAK-toiminta, eli tämmöisen vakavan parisuhdeväkivallan toimintamenetelmä, paitsi riskinarviointi ja sitten myös tällainen moniammatillinen työryhmä, joka sitten näitä lähisuhdeväkivallan uhreja auttaa. Ja meillä on kunnissa, THL on ollut mukana tässä avainhenkilöiden kouluttamisessa, kunnissa toimii, jotka kouluttaa sitten kuntien henkilökuntaa tällä hetkellä. Mä ajattelin, että tämä on kyllä sellainen niin kuin rakenne, jota tässä tulevassakin on hyvä jatkaa. Ja paitsi jatkaa, niin edelleen vahvistaa tietenkin, koska henkilöstöhän vaihtuu. Ja joissakin kunnissa on sitten tietenkin myös avainhenkilöt jo niin kuin vaihtuneet ja siirtyneet muihin tehtäviin. Meillä on tietenkin valtion palvelun turvakodit, kaikki tämä, mutta sitten myös se hirvittävän hyvä yhteistyö, mitä on kunnissa lähtenyt rakentumaan eri toimialojen välillä ja sen lisäksi järjestöjen välillä, niin se on ihan hirvittävän tärkeä muistaa tässä muutoksessa. Ja säilytettävä, mä ajattelin, että siihen on hyvä valmistautua hyvissä ajoin, lähteä katsoa niitä. Sitä koordinaatiota plus sitten tietenkin miten vastuut ja tehtävät jakautuu maakunnan ja kunnan välillä. Ja varmaan on vielä lukuisia, meillä on väkivallan katkaisuohjelmia ja lasten auttamiseen liittyvää osaamista. Ja kyllä mä ajattelen, että tässä niin kuin lähisuuden väkivallan kokonaisuudessa osallisuus on yksi keskeinen asia, että otetaan mukaan erityisesti järjestöjen tietenkin niin kuin, no myös kunnan palveluksessa tai siis kunnan asiakkaina olevat henkilöt
meidän kanssa kehittämään näitä palveluita. Eli siksi olen kyllä iloinen tästä osallisuusasiasta. Kysynpä vielä sinulta, kun muuten voisi varmaan ääni kuulus, mutta kun toi, tuolla verkossakin ihmisiä, niin kysyn sellaista, että kun sä oot pitkään tämän väkivaltaisessa, kuvasit sitä, että on ollut pitkä tie, että tässä ollaan Suomessa menty tässä väkivaltatyössä ja tässä yhteistyössä, niin ehkä niin kuin, mikä niissä on niin kuin keskeistä? Mitkä on sinulta oppeja taas, niin kuin, että mikä kannattaa myös ehkä muissakin sektoreiden kehittämistyössä tai koordinaatiotyössä huomioida? Että mikä sun, kun katsot sitä perspektiiviä, että siinä on onnistuttu ja se on tällainen jatkumo, niin mikä on olennaista? Joo, no tietenkin se vaatii niitä henkilöitä, jotka on sitoutuu tämän asian niin kuin eteenpäin viemiseen ikään kuin ottaa kopin ja omistajuuden siis paikallisella tasolla, mutta sitten mä kyllä ajattelen, että ihan tällainen niin kuin kansainvälinen ihmisoikeus, sopimustaso, lainsäädäntö, määräykset tai hyvin vahvat suositukset, jos mä ajatellaan nyt tätä lähisuhdeväkivallan ehkäisyä, niin kyllä mä odotan tätä Istanbul-sopimuksen toimeenpanosuunnitelmaa, joka toivottavasti tuottaa sitten ihan työkaluja maakunnan ja kuntien välisen yhdyspinnankin kehittämisen tässä työssä. Eli tarvitaan sekä tukea että kontrollia. Kyllä. Joo, esimerkiksi Keski-Pohjanmaalla, jos mietitään nyt näitä asioita, niin se yhteisöllisyys varmaan nousee siellä ja se, että otetaan kaikki siihen kehittämiseen mukaan, niin se mikä on tärkeää ja mitä pitäisi jatkossakin painostaa, että siihen painotetaan ja osallisuus on yksi semmoinen, mikä nousee siellä esille, että esimerkiksi soitessa nyt asiakasraadit, ne on startannut ja niitä ollaan nyt niinku kehittämässä eteenpäin ja palvelun kehittäminen sitä kautta, että kuunnellaan sitä asiakasta, niin sitä pitäisi jatkaa ja tehdä paljon siihen niin kuin panostuksia jatkossa myös. Ja sitten omatalan kynnyksen tietysti palvelut, esimerkiksi terveyspisteet, että nyt ollaan saatu Kokkolasta, on terveyspiste aikaisemmin toiminut, tämmöinen Daalia, nyt ollaan saatu sinne alueelle myös näitä terveyspisteitä, että saadaan niitä matalan kynnyksen toimipisteitä. Ja kyllä mä näen nämä LAPE-työskentely on tosi tärkeänä siinä, että nämä perhekeskukset lähtee yhtenäistämään sitä toimintaa. Että se on kanssa semmoinen, mikä tulevaisuudessa pitää sitten siis hyteenhommassa, hyterakentaessa olla niin kuin tärkeästi, että kuullaan sieltä perhekeskuksilta sitä toiveita ja tarpeita myös. Kuinka monelle teistä kuulijoista on toi ankkurihomma tuttua? No niin, minä edustan yhtä ankkuria, eli Hyvinkään ankkuritiimissä on poliisin jäsen. Viime viikolla oli ennaltaestävän toiminnan seminaari tuolla poliisiammattikorkeakoululle, ja siellä lanseerattiin ikään kuin yritetään brändätä sitä ankkurimaista työtapaa. Ja mun mielestä se on aika soisi sen ollaan tässä hytepuolellakin. Et toki me ankkurissa, meillä on siellä sosiaalityöntekijä, erityisnuorisotyöntekijä, on psykiatrista sairaanhoitaja, poliisia. Me tehdään tiiminä työtä ja sitä kautta niin yritetään niin kuin tämmöisenä poikkihallinnollisesti niin koota sitä tietoa, pitää tilannekuvaa yllä. Ja sitten tietysti nämä ankkurikeissit on niitä yksittäisiä asiakkaita, jotka sitten tavallaan, mistä otetaan koppia ja sitten lähdetään selvittämään sen nuoren ja sen perheen tilannetta. Mutta ihan samalla lailla se voisi olla sitten tämmöinen samanlainen ankkurimainen työote, verkostomainen työote, niin jalkautettavissa sitten muihinkin tämmöiseen viranomaista tai jopa sitten yhdessä kolmannen sektorin ja neljännen sektorin kanssa. Että tehdään tavallaan siitä, yhteisö valitsee eri tämmöisen problemaattisiin ilmiöihin niin tiimin, joka yhdessä lähtee niin kuin rakentamaan sitten ja parantaa tilannetta. Saanko Matti kysyä sinulta sellaista, että jos tämmöistä ankkurimaista työotetta, jos sä mietit sitä, kun se on teidän alueellekin tullut tai muuta, niin
mikä on, miten siinä, niin kun ajatellaan, että siinä on eri hallinnonaloja, eri ammattiprofessioita, niin että kun sä kuvaat sitä, jotenkin sitä kaikuu semmoinen, että tätä nyt ehdottomasti, niin miten te onnistutte? Se ei ole aina ihan helppo ylittää professiorajoja ja näitä hallinnonrajoja, niin mikä siinä ankkurimaisessa työotteessa, jos taas joku aloittaisi tämän tyyppistä, niin miten kannattaa aloittaa? No ensinnäkin pitää löytää siihen oikeat tyypit, että meillä on nyt 3 vuotta tuossa Hyvinkäällä se toiminnon ja ihan, niin kuin meillä on ihan omanlainen juttu, että me esimerkiksi ankkurityöntekijät ei ole poliisilaitoksilla ja me ei siellä katsella toistamme pärstiä, vaan meillä on tiistaiaamulla 1:30 tiukkaa tiimipalaveri, mihin mä tuon ne keissit, sovitaan siellä, että kuka pitää lähteä pitämään kasvatuskeskustelun, sitten mä kutsun koolle tai kutsun tämän nuoren ja huoltajat 1.5 tunnin kasvatuskeskustelu. Eli mulla menee 2 tuntia viikossa aikaa siihen, eikä 36 tuntia. Eli se on niinku se, että tiimi tulee siellä pähkäilen asia ja sitten lähdetään tekemään. Ja tavallaan myös sitten viedään sinne ilmiöistä tai tämmöisistä, niin sinne omaan orgaaniin sitä tietoa. Sieltä omasta orgaanista tuodaan tietoa ja sinne viedään. Ja sitten jokainen siellä tekee niitä asioita. Mutta tärkeintä tietysti on se, että se tiimi, että sinne valikoituu hyvät tyypit, jotka sitoutuu, jotka haluaa ikään kuin niin tehdä asioille jotain. Että meilläkin tuossa oli yksi kaveri, joka ei sopinut tiimiin ja piti sitten vaihtaa, että ilman muuta. Sitä menisin kysyä, että rupeaa ajatuksia poksahtelemaan. Joo, toi kiinnostaa heti, koska meillähän on lasten ja nuorten palvelut ja perheiden palvelut koottu kanssa yhteen. Ja tämä kuulosti nyt siltä, että teillä on tämmöinen aika lailla niin kuin akuutti toimintamalli. Eli te ette etukäteen pitkään suunnittelee, että nyt nämä ja nämä asiat käsitellään, vaan sitten niitä ilmiöitä tai tapahtumia, kun nousee, niin silloin te lähdette ja teette ne ratkaisut. Ja tämähän on sitä, mitä me toivotaan, sitä varhaista puuttumista juurikin eteenpäin, niin tämä näyttäisi juuri siltä, mitä me ehkä tarvittaisiin myöskin sinne tämän tyyppiset. Meillä jo ikävä kyllä, poliisi on meidän maakunnallisessa hyvinvointityöryhmässä kyllä mukana, mutta resurssit on valitettavan vähäiset, että siellä lasten ja nuorten talolla heitä ei juurikaan näy. Joo, tuossa just esitin meidän yhdessä monialaisessa työryhmässä semmoista, että kun yritetään sinne sitä varhaista puuttumista, niin ei pollerin tarvitse välttämättä olla jossain siellä varhaiskasvatuksen alakoulun puolella jossain tämmöisessä ankkurimaisessa tiimissä, mutta se, että siellä esimerkiksi varhaiskasvatus, siellä joku sosiaalityön perheohjaaja ja joku neuvolahenkilö, he muodostaisivat tavallaan semmoisen moniammatillisen tiimin, joka viikko ikään kuin kokoontuu, on hyvä struktuuri, missä sitten niitä mahdollisia asiakaskeissejä, eli sitä kun me nähdään niitä heikkoja signaaleja jostain perheen tilanteesta, niin heti sinne päästäisiin ikään kuin puuttumaan. Ei niin, että se jalkautuva perheohjaaja yksin on sen ongelman kanssa, vaan se saa heti siihen tavallaan verkoston. Puhutaan sitten salassapitovelvollisuudesta, mä heitän sen heti romukoppaan, koska aina me saadaan perheeltä suostumus. Kun me esitetään, myydään silleen, että hei, me halutaan jeesata sun perhettä nyt näillä ja näillä tavoilla ja näillä ihmisillä, niin en mä usko, että monikaan kieltäytyy. Tää Leena lähti poksahtelemaan. Nyt poksahteli sellainen ajatus mieleen, että mitä en vielä sanonut tuossa aikaisemmin, eli puheeksi otto on myös tällainen asia, jota niin lähisuuden väkivallan kohdalla ehdottomasti tulee meillä vahvistaa ihan kautta linjan. Ihan paitsi nyt sote-palveluissa, niin mä ajattelen kyllä myös sivistystoimen ja nuorisotoimen ja ihan missä vaan. Elikkä Joo, mä kuulen tässä semmoista isompiakin sanoja, niin kuin tätä päättäväisyyttä, rohkeutta, sinnikkyyttä, siis sellaisia tapoja, niin kuin on se sitten ankkurimainen otekin, niin siinäkin vaaditaan sellaisia tietynlaisia niin kuin ilmenemismuotoja, jotta se onnistuu ja jotain ehkä muutakin aika isoa arvokasta, merkityksellistä siinä, että tämmöinen hallintorajojen ja myös sinne, kun sä kerroit siitä, että ei se ole mikään ongelma, ne suostuu, kun tämä asia kerrotaan avoimesti, rehellisesti perheille, niin he antaa luvan ja saadaan asiat järjestyä. No sehän on puheeksi ottamisen taitoa myös. Joo, esimerkkinä viime viikolla kasvatuskeskustelu, äiti valitti sossulle, että ylimielinen
poliisi hänelle soitti ja yrittää ohjata hänen kasvatusmetodeja ja muita. Ja sitten kun se tuli se äiti seuraavana päivänä sen lapsensa kanssa, niin se oli ensiksi angsti päällä ja sitten 10 minuutin päästä meidän perhe tai sosiaalityöntekijä antoi nessua sille naiselle. Okei, hei, otetaanko vähän vielä ulkoringistakin ja jos tulee sitten vielä ajatuksia sisäringille, että erityisesti vielä ehkä justiin tuohon koordinointiin, että mitä nyt kannattaa huomioida, kun maailma muuttuu ympärillä, niin minkälaiset asiat kannattaa meidän ottaa matkaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyen ja sen koordinointiin? Nouseeko täällä, onko täällä jo poksahdellut täällä päässä ajatuksia? Täällä on mikrofonia käytössä. Vai onko vielä liian aikaista? No siellä sellainen okei, hyvä, Tuuli auttaa meidän. Hei, Tiia Ristimäki Vantaalta. Haluaisin kuulla teiltä, että mitä edellytetään johdolta, että nämä hienot toimintamallit, työote, rohkeus, sinnikkyys toteutuu tai tulee jopa rakenteisiin? Okei, tämä on hyvä. Otettiin kysymys ja otetaan tähän, että minkälainen niin kuin ehkä tämmöinen tukipositio, että miten johto voi tukea tätä asiaa? No siis sieltähän se lähtee tavallaan, että toki monet hyvät ideat tulevat sieltä ruohonjuuritasolta ja sitten ne sopivasti myydään sille johdolle ja sitten sen jälkeen se johto vähän makustelee niitä ja sitten laitetaan ne toimeksi. Et kyllä itse ainakin omassa työssä ja mitä tuossa Hyvinkäälläkin nyt sitten esimerkiksi tämän kyseisen ankkurityöskentelymallinkin, kun sitä on tehty, niin jatkuvasti sieltä tulee niin kaupunginjohtajaa myöten niin sitä semmoista positiivista feedbackia, että hei, toi oli niin loisto juttu, että lähdettiin noin tekemään. Eli on havaittu se, että tämmöisellä, että ennen saattoi olla, että jokainen yksilö siellä omassa organisaatiossaan teki asioita hyvin, tunnollisesti, saattoi olla innovatiivinen, mutta oltiin siellä lokerossa. Ei keskusteltu niin kuin vertaisesti ja siitä työstä. Ja otettu tavallaan myös sitten huomioon sen toisen orgaanin ehkä rajallisuus joissain asioissa. Mutta sitten kun me ollaan yhteisen pöydän äärellä, on se sitten tämmöisessä tiimissä, on se moniammatillisessa verkostotyössä siellä esimiestasolla tai sitten toimialajohtajien tasolla, että kun he ikään kuin puhutaan sitten samaa kieltä. Ja jos ajatellaan maakuntaa, niin mä näkisin, että tässä on vähän sen sama ajatus, että myös siellä maakuntatasolla niin pitäisi oppia se työskentelytapa, että me kumppaneina ollaan pöydän ääressä ja jokaisen pitää tuoda sinne jotain omastaan ettei kukaan ei voi ikään kuin olla vapaamatkustajana. Joo, muita ajatuksia tuossa. Joo, kyllä se johdon asema on siinä todella oleellinen, että jos mietitään, että jos johto ei ole sitoutunut niihin, niin silloin asiat ei mä hytö asiassa eteenpäin. Eli sieltähän se lähtee johdosta ja jos miettii niitä maakunta nyt tasolla, niin maakuntajohtohan sieltä on päättänyt nämä, että minnekä tämä hyte lähtee sijoittumaan ja halutaan, että se on siellä maakunnan johdon lähellä se hyteasia, että siellä pystytään esimerkiksi turvallisuudet ottaa siellä samassa ja pystytään ottaa kokonaisuus siellä haltuun. Ja sama kuin on näissä kunnissakin, että Kokkolassa tämmöinen hyvinvointityöryhmä, joka on pyörinyt, niin samalla lailla sieltä sinne johtoon se yhteys, niin se on tosi tärkeässä asemassa, että ne asiat menee eteenpäin. Joo, siis yhdyn edellisiin, eli tarvitaan johdon sitoutuminen näihin asioihin. Ja paitsi sitoutuminen, niin mä ajattelen myös strategiatyö, hyvinvointityö, kirjalliset suunnitelmat, viralliset, joissa näiden asioiden olisi hyvä tai tärkeä näkyä, jotka sitten kuitenkin toimii työkaluina siellä paikallisella tasolla ja sitten tulevassa maakunnassa varmaan myös strategiatasolle. Toivoisin ainakin lähisuhdeväkivallan näkyvän jollain tavalla. Niin, kyllähän johtaminen lähtee nimenomaan siitä, että johtaja näkee sen laajan kokonaisuuden. Ja jos hyvinvointijohtamisesta puuttuu ylimmän johdon tuki,
niin sehän on sitä niin kuin 80-luvulla, että ilmoitettiin, että no ei niitä terveydenhoitajia nyt ihan niin paljon tarvii, kun niitä nyt on siellä kunnissa. Ja se, että se sisällöllinen kokonaisuus lähti elämään, niin se on varmaan meillä Exotes myöskin ollut se, että aikanaan toimitusjohtaja, kun minut tähän pestiin puoliväkisillä palkkasi pienen terveyskeskuksen johtavan hoitajan tehtävästä, kuvittelin siellä pääseväni eläkkeelle, mutta sitten sainkin tämmöisen ison kakun vielä hoidettavaksi, niin siinä kohtaa jo ajattelin, että on hienoa lähteä tekemään oikeastaan sitä työtä, koska ylinjohtaja on selvästi sitoutunut tähän asiaan. Ja sitten se, että miten se viedään eteenpäin niin, että koko se ison organisaation, meitäkin on semmoinen noin 5000 siellä, niin koko ne eri tasot lähtee ja näkee sen asian ja vision samana. Ja se ei ole todellakaan ollut helppoa. Meillä on siellä niitä, jotka sanoo, muun muassa eräs ylilääkäri, joka sanoi, että me hoidamme täällä vain potilaita, joilla on diagnoosi. No ennaltaehkäisevän työn näkökulmasta, niin me ei kyllä odoteta sitä diagnoosia, vaan me koetaan, että pikkusen aikaisemmin pitäisi päästä se välintulo tekemään ja saada se varhainen puuttuminen siihen asiaan, jossa me huomataan niitä signaaleja, joissa ongelmat on lähtenyt eteenpäin. Mutta ylimmän johdon sitoutuminen, mä oon saanut pidettyä sen niin, että toimitusjohtaja istuu minun hyvinvointityön johtoryhmäni puheenjohtajana. Hän ei ole päässyt irti tästä, kun hän kerran sai minutkin sinne houkuteltua työhön. Mä kysyn hei tuosta toistepäin. Tuli yhtäkkiä ajatus, että sillä tavoin, että miten koordinaattorit tai hytetyötä tekevät voi tukea johtamista? No sehän lähtee nimenomaan strategian rakentamisesta. Ne. Eli se, että sen oman toimialueen vastuultahan pitää nostaa esiin ne keskeiset asiat, mitä halutaan sinne meidän yhteiseen strategiaan. Ja nyt erityisen tärkeänä näen se, että kun nyt rakennetaan tätä uutta maakunnan tasoa, että se hyvinvointikoordinaatio säilyy myöskin siellä maakunnan johdon tasolla. Eli siellä johtoryhmässä on myöskin se hyvinvointipuolen koordinaatio. Jos ei se ole siellä tasolla, niin silloin me jäädään heti monessa asiassa, koska tämä on aina helposti vedotaan siihen, että tämä ei ole pakollista tai lakisääteistä. Tämähän on tyypillistä kuntapuolella, että sanotaan, että kun ei se ole kerran lakiin kirjoitettu, niin sitä ei ole pakko tehdä, siihen ei ole pakko varata rahaa. Ja sitten toinen asia on se, että miten saadaan sitten se luottamushenkilöorganisaatio, joka jakaa meille ne resurssit, niin tekemään myöskin niin. Eli se on sitä kanssa, että meidän pitäisi osata siellä alemman johdon tasolla myöskin olla yhteydessä siihen päättävään elimistöön. Se tukee taas sitä meidän ylintä johtajaa. Joo, voisin kyllä yhtyä täysin Tuulan sanoihin tässä näin. Mä itse asiassa ihastun tässä kohtaa siihen kumppanuussanaan, että mun mielestä näitä asioita pitää viedä kumppanuudessa eteenpäin. Ja on tärkeää, että paitsi tieto, niin kun asiantuntijatieto ja kokemukset virtaa jotenkin mahdollisimman vapaasti. Joo, eli itse mä ehkä olen semmoinen joku koordinaattori tai joku primusmoottori tuossa omassa yhteisössä, niin näin mulle on kerrottu, niin tuossa Keski-Uudenmaan alueella. Eli itsellä ainakin, niin se on se, että mä tutustun hirveästi eri orgaanien tavallaan siihen toimintakulttuuriin ja normistoon ja muuta, jotta sitten kun tulee lähtee viriämään jotain ongelmia tai mä kuulen jostain heikkoja signaaleja, niin mä saan sitten tavallaan niin kuin porukat yhteen. Ja silloin mä yleensä sitten menen vähän niin kuin yksi englantilainen organisaatio, joka on tuolla kuningattaren suojeluksessa, niin tämä kyseinen herra yhdessä seminaarissa aikoinaan sanoi, että hän soittaa suoraan pääministerille tai kuningattarelle, jos haluaa. Niin se on sama, mä soitan kunnanjohtajalle, että nyt meillä on tämmöinen ongelma, kasa porukka yhteen ja sitten lähdetään niin kuin pähkiin. Eli tavallaan on se sitten kunnan tasolla, muutaman kunnan tasolla tai sitten maakunnan tasolla, niin se koordinaattori, niin se on aika isossa roolissa niin, että se saa tavallaan sen porukan sitten tarpeen mukaan niin yhteen, miettiä asioita ja rakentaa ja kehittää. Joo, ehkä ihan lyhyesti siitä, eli jos mietitään sitä hyvinvointikertomusta nyt tämän tiedon osalta, että saadaan sinne johdolle se tieto, niin tärkeänä pidän myös sen, että se ei tule vain kerta läjäyksenä se tieto, vaan että se koko ajan kulkee se tieto sinne johdon suuntaan. Joo.
Joo, kyllä toi kuulostaa aika lailla semmoitteelta myös. Joku voisi ajatella, että tuossa on aikamoinen lean-ajattelu, eli jonkun pitää saada tietoa heikoista signaaleista, ja se pitää saada aika nopeasti sinne johdollekin, jotta voidaan asioita viedä eteenpäin. Voisi olla, että kun tämä on vähän monimutkaisempaa, tämä hyte ja tämä maailma, niin nämä on jotain sellaisia niin kuin ehkä lean-malleja itse asiassa, jolla niin kuin koordinaattori kuljettaa kenttä maastotietoa johtamiseen tueksi ja niin edelleen. Jotain tällaistakin mä tässä rupean kuulemaan, mutta hei, mä laitan seuraavaan vähän tuonne. Nämä kysymykset on vaan tämmöisiä vähän ohjaavia, ajattelua ohjaavia juttuja, ja sitten mitä tapahtuu tässä, niin tapahtuu. No onko jotain semmoista huolestuttavaa kehitystä tai ehkä toimimattomuutta tässä hytetyössä tai sen koordinoinnissa, sen johtamisessa, niin johonka nyt, kun on muutoksia tapahtumassa rakenteissa ja niin edelleen, niin jota te ajattelette, että nyt olisi se hetki, nyt kannattaa puuttua, nyt kannattaa lähteä parantamaan, muuttamaan teidän perspektiivistä, kun te katsotte sieltä omasta työn näkökulmasta, niin tuleeko, kun rupeaa, niin heti kun jollakin lähtee ajatus kulkemaan, niin ottakaa kiinni siitä. No ehkä tässä nyt, kun meillä on ollut jo pitkään maakunnallinen toimintamalli, niin suuri pelko on siitä varmasti joillakin toimijoilla, että entäs nyt, jos kunta vetäytyy tässä kohdassa, kun he kokevat, että no niin, tämähän menee kokonaan maakuntaan. Tämä hytetyö, että sitähän ei tehdäkään enää millään muulla tasolla. Ja nyt kumminkin tiedetään ihan, että keskeistä on se, että mitä kuntapuolella tehdään. Sote tekee hyvin pienen osan hytetyöstä, ja se kaikki muu tehdään enempi vapaa-aikatoimessa, nuorisotoimessa, kasvatusopetustoimessa ja niin edelleen. Niin tässä kohtaa, jos kunnat ajattelevat, että nyt kun se raha menee suoraan sinne maakuntaan, niin entäpäs jos heidän ei tarvitsekaan tässä nyt olla enää. Eli näkisin, että nyt on erittäin tärkeää, että ne kuntien ne hyteihmiset jalkautuu siellä, pitävät ääntä siitä, että tämä toiminta pitää entisestään aktivoida, mieluummin laajentaa kuin supistaa. Eli todellakin näkisin, että tämmöisessä taitekohdassa on erittäin tärkeää, että se hyte on siellä keskustelussa aktiivisesti mukana. Ja se, mitä olen suurin piirtein oman maakuntani kunnille sanonut, että kun olen jäämässä pois tästä työelämästä, niin haluan nähdä uusissa kuntastrategioissa, että joka ikisessä kunnassa se hyvinvointisektori näkyy jo. Yhdestä kunnasta se vielä puuttuu. Katsotaan, mitä heillä on valtuustoseminaari tuossa parin viikon päästä, että ilmestyykö se sinne kuntastrategiaan. Joo, tuohon mulla on seminaaripäivä tänään, eli mä oon järjestellyt toimikunnassa, meillä on tuolla Hyvinkäällä paraikaa Safety Summit 2017 seminaari, turvallisuusseminaari, ja tuossa äsken kansliapäällikkö Päivinen, kun piti omaa alustustaan, niin liittyen vähän tähän, niin 2030 oli niin kuin kartta, miltä se näyttää sitten tämä väestön ikään kuin, että missä, minkä ikäistä on, niin se oli pääkaupunkiseutu, Pirkanmaa, Ouluseutu, Turku, niin ne näytti vielä, että on niin kuin nuorta, mikä menisi sitten tavallaan sinne kunnan järjestettävien sivistystoimen ja sinne alle, missä voidaan lapejutuilla tehdä hyvää. Mutta se, että miten me sitten, kun se suurin 90% Suomen pinta-alasta oli sitten kirkkaan punaisella, missä ne iäkkäät ihmiset on tuolla maakunnissa, niin että miten sinne sitten ne sosiaali- ja terveyspuolen palvelut ja sitten tämä tämmöinen ikään kuin hyvä saadaan, kun se kaupunginjohtajakin mua tuossa, kun mä sanoin, että mä lähden tänne, sanoin, että hitsi viekö Matti, että ihan kiva, että sä menet tulevaisuutta muistelemaan, mutta hän vähän pelkää sitä, että miten nämä hommat sitten oikeasti muutaman vuoden päästä järjestyy, että kun sote-palvelut on sitten maakunnan ja yksin jäädään vaan teknisen puolen ja sivistyspuolen kanssa. Mä voisin kommentoida tuohon, että sano sille kaupunginjohtajalle, että ei ne häviä mihinkään ne sote-ihmiset. Meillähän on esimerkiksi rakennettu kuntien hyvinvointijohtoryhmät tai tiimit niin, että meillä soten edustajat on myöskin siellä kunnan hyvinvointitiimissä edelleen mukana. Eli me nimetään Exoten puolelta vaan sinne ne osallistujat, että ei me olla hävitty sieltä kunnan niistä eri työryhmistä yhtään mihinkään. Haluan.
Ehkä eniten noissa kunnissa, jos miettii, niin erilaistuminen tuo HYTE-työn kautta, että siellä alkaa erottua niitä kuntia, jotka on tosi aktiivisia, ja sitten jotka menee siellä välimaastossa, ja sitten on niitä, jotka on tosi passiivisia tässä hommassa. Ehkä siinä nyt se isot erot siellä erottuu, ja sitten ne jotkut voi jäädä kelkasta tosi pahastikin, että ei lähdetä näihin HYTE-töihin ja ei olla aktiivisia. Että pienien kuntien on tietysti haasteellistakin olla sitten osaltaan siinä HYTE-työssä niin vahvasti mukana, että tämä maakunta sinällään tukee sitä toimintaa mielestäni hyvin. Joo, mä mietin sitä, että lähisuuden väkivallasta kun puhutaan, niin on tietyllä tavalla haluan olla optimistinen ja nähdä sen, miten paljon asiat on edistynyt ja kuinka paljon on tapahtunut hyvää. Mistä puhuttiinkin jo, mutta että edelleen, niin kuin sanoinkin, niin on paljon työtä vielä tehtävänä ja kyllä niin kuin ajattelen, että tällainen yhdyspintojen tai rajapintojen siinä työskenteleminen, niin edelleen tässä lähisuuden väkivallan ehkäisytyössä vaatii parantamista varmaan kauttaaltaan. Ja tässä on myös se riski, että ajatellaan ehkä helposti, että tämä työ kuuluu sinne sote-puolelle, eikä sitten ajatella, että se olisi kunnan tehtävä, kun itse ajattelen kyllä, että, ja luulen, että aika moni lähisuuden väkivallan kanssa töitä tekevä ajattelee, että se on kaikkien tehtävä osata ottaa puheeksi ja auttaa tarvittaessa ja toisaalta myös sitten mietin tätä koordinaatiota, että kaikkien on oltava siinä työssä jollain tavalla mukana. Joo, kanssa viime viikon seminaarista, niin äsken tuossa kyselinkin kansliapäälliköltä, että miten toi lakityöt etenee. Eli viime viikolla tuli semmoista puhetta, että me oikeastaan pitäisi lainsäädännönkin kautta saada rikottua näitä raja-aikoja, että ei päästäisi niiden salassapitojuttujen taakse pistään päätä puskiin, vaan siellä olisi jopa velvoittavia normeja niin, että meidän on pakko tehdä sitä yhteistyötä, niin se on ehkä. Mutta itsekin kun tässä on sen vajaa parikymmentä vuotta ollut näissä, niin se on ehkä se suurin problematiikka ollut ja ehkä vieläkin huolestuttaa, mutta että jos ehkä sen lainsäädännön kautta saadaan sitten tavallaan niin kuin pakotettua. Kuitenkin suomalaiset on aika tämmöisiä normiuskollisia, että tietysti vapaaehtoisen pohjalta kaikki on hoituisi paremmin, mutta ehkä joskus on parempi, että vähän sitä keppiäkin sitten. Yhden tämmöisen sudenkuopan vielä kertoisin ja sanoisin, että helposti ajatellaan, että kun yhden kerran käynyt puhumassa jostakin asiasta tai että joku asia nyt on tässä niin kuin käsitelty, niin se olisi sitä myöten valmis ja se menisi eteenpäin. Näin ei todellakaan tapahdu. Sen saman asian joudut tämmöisessä kehittämistyössä käymään vähintään sen 5 kertaa läpi. Ja silti siellä vielä joku sanoi, että en ole ikinä kuullut tällaisesta asiasta. Ja tämä on se, mitä pitää muistaa, että tämä asia ei etene. Erityisen tärkeää tässä ennaltaehkäisevässä työssä, niin se ei etene niin, että se on yhden kerran käyty se asia läpi. Ja sitten se muotoutuu. Meilläkin on hyvin erikokoisia kuntia. Pienin on vähän yli 2000 asukasta ja suurin on yli 70 000 asukasta. Niin yksi yhtenäinen malli ei sovi jokaiseen kuntaan, vaan pitää ottaa se jokaisen kunnan oma näkökulma. Esimerkiksi nyt, kun tällä hetkellä jalkautetaan liikuntaneuvontaa. Niin ei siellä pienissä kunnissa ole erillistä liikunnanohjaajaa, joka kokopäiväisesti tekisi, tai ei siellä ole edes fysioterapeuttia, joka olisi työparina. Niin meidän täytyy rakentaa sen kunnan näkökulmasta niillä resursseilla, mitä siellä on, niin se toimintamalli. Eli meilläkin on monessa asiassa 9 toimintamallia, eikä vain sitä yhtä ainutta eteläkarjalaista mallia. Joo, ja tuossa taas, jos palataan siihen koordinaattorin tärkeäseen työhön, mä nappasin kiinni tuosta sun, että kun pitää monen kertaan sanoa. Sittenhän meillä on se ongelmatiikka, että meidän myös työvoiman vaihtuvuus.
Eli että jos sä tänään meet pitämään 300 vimpan päälle hyvät infopaketit siitä, että miten pitäisi tätä hyvinvointia ja terveyttä edistää, niin, niin ensi viikolla sieltä on kolmasosa jo vaihtunut johonkin muualle töihin. Ja taas pitäisi perehdyttää se uusi, eli että miten se olisi taas sitten semmoinen jatkumo siinä, että tasaisin väliajoin tämmöinen joku henkilö sitten varmistaisi sen, että siellä työpaikalla niin on näitä tämmöisiä uusia hyviä käytäntöjä tai jotain vastaavaa, niin koulutettu niille uusillekin työntekijöille. Saanko tuohon välikommentin, kun tulee mieleen, että ehkä tämä palvelujärjestelmä silloin, kun sitä 70-luvulla ruvettiin oikein kunnolla tekemään, niin silloinhan meillä oli se ajatus, että on vaihtuvat asiakkaat ja pysyvät työntekijät. Nyt näyttää ihan päinvastoin, että on pysyvät asiakkaat ja vaihtuvat työntekijät. Että sillä tavoin varmaan kannattaa huomioida tämmöisissä työprosesseissa tämä teema kylläkin. Ja tämä on myös siinä johtamisessa ja strategian suunnittelussa huomioitava. Henkilöstön osaamisen kehittäminen ja jatkuva ylläpitäminen on hirvittävän tärkeää. Joo, sillä tavoin hyviä jänniä ja siis tämä toisto, siis kun urheiluvalmennuksessa aika paljon on mukana, niin sehän on hirveän yksinkertainen, että syön, nuku ja treenaa ja toista se. Että, niin kuin, mutta siis tämähän on varmaan tässäkin, että muistaa, että se ei mene kerralla, nämä jutut on aika merkityksellä. Hei, nyt mä kysyn ulkoringiltä ajatuksia, mikä on niin kuin semmoista, jota pitää, niin kuin, joka ei vielä toimi ihan riittävän hyvin tässä hytätyössä ja sen koordinaatiossa. Ja. Kiitos. Mä oon Soile Vuolaan tuolta Pirkanmaalta, hyvinvointikoordinaattori Ylöjärven kaupungin, mutta on sitten tamperelainen asukas ja sitten sote- ja maakuntauudistustyössä aika monessa ryhmässä, että on osallistumisen teemaryhmässä ja sitten hyteä ja konsernihallintoa ja johtamista. Ja tässä kun puhuitte siitä, että siinä strategiassa, kuntien strategiassa tulee näkyä, niin mä nyt tässä kun, että mitä huolestuttavaa pikkusen havaitsin tuossa, kun Pirkanmaalla on niin kuin osallistumisen teemaryhmästä kutsuttuna ja HYTE-asiantuntijana johtamisen ja konsernihallinnon makusote-työpajoissa. Ja kun huomasin, että on ainoa niin kuin HYTE-asiantuntija siellä. Ja kun siellä hiotaan nyt sitten sitä tulevaa Pirkanmaan maakuntastrategiaa. Ja sitten siellä mietitään tietenkin niitä hallinnon rakenteita ja malleja, että onko se nyt valiokunta ja minkä nimisiä ne on. Niin kun mä pikkusen olin siinä sitten huolestunut siitä, että EVA-arviointi oli hyvin tuntematon, niin kuin tuli tuossa aamupäivälläkin esille. Ai jaa, onko semmoinen sähköinen työkalu? Ihan alusta on olemassa jo koko Pirkanmaalla kaikkien kuntien käytössä, siitä vaan käyttöön. Ja sitten toinen tämä, kun sitä maakuntastrategiaa tehdään, niin kyllä se täytyy niin kuin näkyä siellä oikein niin kuin konkreettisesti. Ja toinen sitten nämä, että jos meilläkin nyt siellä Pirkanmaalla mietittiin näitä valiokunta, niin jos siellä lähdetään siihen perinteiseen, että aletaan ympäristövaliokuntaa ja tämän tyyppistä, ja sitten se hyvinvointi on kuitenkin erillinen, kun se on siellä kaikessa poikkihallinnollisesti, niin se oli mun mielestä ehkä huolestuttava, että toivon, että siitä nousee ihan valtakunnan tasolla enemmän vielä keskustelua ja nostakaa omissa kunnissanne ja maakunnissa ja missä kaikissa yhteyksissä olette. Se oli niin kuin tämmöinen asia. Kiitos. Hyvä. Lisää ajatuksia vähän sieltä. Hyvä. Markkula Jaana THL:stä. Mun vastuulla on ehkäisevän päihdetyön asiat THL:ssä ja mietin tätä tietysti koordinaation näkökulmasta. Tiedän, että Eksotessa on tehty loistavaa ehkäisevän päihdetyön koordinaatiota maakunnan tasolla, jota ehkä muualla vielä on lähdetty samalla tavalla kehittämään, niin kannustaisin. Ehkä tullaan kertomaan jotain siitä tälleen laajemmalle yleisölle. Kiva. Otetaan kohta, pidetään tämä mielessä, että Tuula kertoo, jos on siellä vielä tulee nyt aatoksia tai kommentteja, mitä kannattaa nyt sitten, missä meidän pitää parantaa, mikä on vielä semmoinen. Nyt tulee, kun muutos on aina myös mahdollisuus rakentaa jotakin toimivampaa, jota ei vielä ole, niin kuin esimerkiksi tämän hytetyönkin näkökulmasta. Siellä on ainakin, joo. Joo, Kari Hyvärinen. Pohjois-Karjalasta ja tuossa aamupäivällä kuulittekin, miten hyvin meillä menee tämän suhteen, mutta ihan tuosta asiasta ajattelin sitä, että kun itsekin tuen nyt kuntia Pohjois-Karjalassa 14 kunnan niin kuin sitä hytetyötä ja
siellä kuultiin kanssa aamulla, että varsinaisesti otona tehdään suurimmalta osin ja sitten mietitään, että onko se vaan, että nimetään joku henkilö ja sitten tekee sitä vasurilla. Mutta ehkä sitäkin mietittiin meidän ohjausryhmässä, että pitäisikö määritellä tiettyä työaikaa tai niitä työtehtäviä, mutta ehkä siinä se tahtotila oli se, että pitäisi vaan niitä työtehtäviä ruveta niin kuin kirjaamaan auki ja sitä myötä tehdä niin kuin sille tilaa sille myös sille tärkeälle työlle ja että on myös aikaa ajatella ja suunnitella. Tämmöinen kommentti. Otetaan vielä ennen kuin Tuula päästetään, niin täällä oli... Kiitos, Tiiristymäkin yhä edelleen. Elikkä tohon vielä lisäisin, mitä tuli tässä kaksi kommenttia, niin itse kun Vantaalla on mukana tämän hytetyön mallintamisessa, se on varmaan se oikea sana, niin mä oon kauheasti yrittänyt miettiä, että mihin sitä voisi verrata. Kun se on läpileikkaava kaikessa ja siinä on kaikkia eri osuuksia ja se on kaikkien yhteistä ja kuitenkin tarvitaan vastuu, niin... Mä en ole nyt vielä keksinyt parempaa, mutta jos ajattelee kuntasektoria, niin olisiko se vähän niin kuin kaupungin viestintä? Meillä on keskushallinnossa vastuu ja sitten toimialoilla on henkilöt. Mutta jos joku keksii paremman, niin mielellään kuulisin. Joo, toi on hyvä idea, hyvä metafora tälle hytetyölle. Siitä voisi olla sen kansallisen kilpailun laittaa paras metafora, joka kuvaa tätä aika niin kuin rihmastomaista, monipuolista, monisäikeistä työtä, niin siinähän voisikin olla jännä juttu. Okei, mutta hei, otetaanko, sopiiko, jos tulee vielä, mä katselen vähän samalla tässä kelloakin, niin, mutta otetaan Tuulan tuohon ehkäisevän päihdetyön. Mulla on vielä yksikin semmoinen ihan niin kuin tekoihin liittyvä, sit mä haluan, sit pitää kyllä lyödä yhteenkin tämä juttu vielä. Nyt on pakko ensin sanoa, että tuo Tiia heitti kyllä aika hyvän pallon, koska tätä samaa on ihan itse miettinyt tässä oman työnsä näkökulmasta, että millä sen näkyvyyden, sen näkyväksi sen oman työn tekemisen saisi parhaiten. Ja tuo viestintä on oikeastaan aika hyvä idea. Jäi heti mietityttämään, että käympä viestintäpäällikköni kanssa keskustelemassa asiasta. Mutta sitten tuosta ehkäisevästä päihdetyöstä, mitä nyt, mihin Jaana heitti tuon pallon, niin siinä vaiheessa, kun tosiaan 2016 tuli se uusi lainsäädäntö, jossa lähdettiin miettimään, että miten sitten tämä kuntien nämä eri toimielimet rakennetaan. Ja meidän alueellahan tietenkin tuli heti hirveä purina, että no tämänhän hoitaa Eksote. Me sanoin, että no ei hoida. Että kun siellä laissa sanotaan selkeästi, että se on kuntien vastuulla, mutta toki heti ilmoitin perään siihen, että no, me voidaan olla hyvästi apuna tässä, että miten se voidaan organisaatio rakentaa. Ja niin tehtiin tämmöinen yhteinen, oikeastaan tein sanotaan kuntien hallitukselle semmoisen valmiin pohjan, millä pohjalla he voivat kussakin kunnassa sitten tehdä ne päätökset siitä, että mikä se on se toimi, eli kussakin kunnassa sen ehkäisevä päihdetyön vastuulla. Samalla pyysin heitä nimeämään ne heidän yhdyshenkilöt sinne kullekin kunnalle ja me kaapattiin ne sieltä siihen meidän maakunnalliseen hyvinvointityöryhmään. Ja sen lisäksi meillä kokoontuu erikseen vielä sit se ehkäisevän päihdetyön väki yhteisiin palavereihin tämän oman toimialueen näkökulmasta. Eli saatiin se siihen meidän olemassa olevaan organisaation mukaan se ehkäisevä päihdetyö, eikä taas tehty siitä semmoista erillistä irrallista. Nyt meillä on iso haaste nyt turvallisuusasiat, jotka nyt tuli tässä viimeisessä lainsäädännössä, että miten nämä istutetaan myöskin siihen jo meidän olemassa olevaan organisaatioon. Hyvä. Mä heitän tuohon ja voi tulla vielä ehkä ajatuksia, mutta mä ajattelin vähän vielä tekoihinkin mennä. Teet niin kuin vähän niin kuin vielä vähän sinne niin kuin tämmöille niin kuin seuraavia askeleita, jos te ajattelette näitä niin kuin avautuvia mahdollisuuksia ja ehkä huolenaiheita, niin että miten nämä olemassa olevat koordinoinnin tavat, ehkä siellä liittyy just tämmöinen ajattelukin, että ankkuriajattelu tai se, että mitä on tapahtunut, että miten nämä
nämä tavat ja rakenteet pysyvät ja leviää eteenpäin tämän muutosprosessin aikana? Ja onko teillä ajatuksia itse, että mitä henkkohtaisesti ehkä voisi tehdä? Tuosta johtamista me vähän jo puhuttiinkin. Ehkä siitäkin voi katsoa, että minkälaista erityisesti vielä se tarvitsee. Nämä ovat taas auttavia kysymyksiä, mitä se lähtee. Mutta vähän niin kuin, että mille nyt pitäisi oikeasti alkaa seuraava. Niin kuin lähikehityksen vyöhykettä, kun me katsotaan tuossa, mikä on, niin... Että saataisiin tuo hyrrä pyöriin oikeaan samaan suuntaan eri puolilla Suomea tämän hytetyön ja sen koordinoinnin suhteen. Jotain tämmöistä mä ajattelin, mutta mitä te vastaatte, en tiedä. Mutta jos te auttaatte, että nämä kysymykset teitä auttaa ajattelemaan. No, mä näen sen ehkä niin, että varsinkin tämmöisessä muutoksessa, niin se, että yhdessä kokoonnutaan, tällain moniammatillisesti, niin jollekin tämmöisille päivän tai puolen päivän sessioille ja se, että sä pääset sinne tai tulet sinne, niin sun pitää sitten tuoda esimerkiksi joku hyvä käytänne mukanasi ja se lyhyesti esitellä. Tuossa oli pari vuotta sitten Milanossa seminaarissa ja se oli siitä hyvä, että siellä ei ollut kahden tunnin alustuksia per naama, vaan siellä oli 10 minuuttia annettiin jokaiselle, eli siellä tuli semmoinen ilotulitus. Mutta sitten kun joku oli hyvä myynti, puhe siinä 10 minuutissa, niin sitten sä halusit mennä ja kaivaa sen prokkiksen sieltä ja tutustua siihen paremmin, että olisiko siitä meille jotain hyötyä ja voisiko se meidän toimintaan ympäristöön niin kuin tuoda. Kuka haluaisi vielä? Mille pitäisi nyt alkaa? Joo, kyllä mä näkisin tuossa ainakin itselle ja tuossa kehittämisyksikössä, eli soiten kehittämisyksikössä toimin, niin sillä olisi tämmöinen niin kuin valmistelu tuohon maakunnalliseen hyteetyöhön. Meillähän on Keski-Pohjanmaalla ollut ensinnäkin tämmöinen hyvinvointistrategia, mihinkä kunnat on erikseen sitoutuneet sen strategian mukaisiin toimenpiteisiin. Ja nyt kun tämä strategiaa mietitään sitä jatkohommaa siitä, niin nyt pitäisi miettiä sitä alueellista työryhmää, että miten alueellisesti saadaan se ohjaushomma myös, että se ei pelkästään ole siellä maakunnan monialaisessa kehittämisyksikössä, vaan miten saadaan ne yritykset sinne, miten saadaan järjestöt sinne, saadaan niiden kaikkien se hyteääni, eli tämmöinen, mitä ollaan ehdotettukin, tämmöinen yhteispoolihan se oli, mikä saadaan tämmöinen yhtenäinen, niin tämmöistä lähdetään nyt niin kuin miettimään seuraavaksi. Ja varmasti nämä yhtenä tärkeänä myös se HYTEn rahoituksen, eli kun HYTEn rahoitusta olisi tulossa, että mietitään myös tämän rakennetta, että miten se rahoitus tullaan sitten jatkossa jakamaan ja miten siihen niin kuin tehdään nyt seuraavia muutoksia. Joo, kyllä mä ajattelen, että hyvä valmistelutyö varmasti ennen muutosta tai muutoksen aikana jo nyt edistää sitä, että lähisuhdeväkivalta työ pysyy hyvässä koordinaatiossa. Sen lisäksi, mitä ollaan aiemmin puhuttu tässä johtamisesta ja strategioista, ja jos ajatellaan tulevaa maakuntaa, niin palvelulupauksia, kriteeristöjä, mitä sinne on tulossa, niin palveluntuottajille ja niin edespäin. Siis ajattelen, että näillä varmistetaan myös hyvää, plus sitten tietenkin joukkovoima, eli se hyvä yhteinen työ, jota kunnissa tehdään, niin sen säilyttäminen, järjestö, yhteistyö kuntien ja maakuntien välillä, kuntalaisten mukaan ottaminen tähän työhön. Niin, tuo strategiahan on aina semmoinen sana, joka on joka paikassa esillä. Ja meilläkin on tehty 2 maakuntastrategiaa, erityisesti hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta, 5-vuotissuunnitelmina, mutta nyt 2016 me todettiin, että ne strategia-asiakirjat jäävät hyvin usein sinne hyllylle. Ne on paksuja, niitä ei kukaan jaksa lukea, ja me muutettiin se strategia toimenpideohjelmaksi. Ja huomattavasti tiivistettiin tekstiä ja ruvettiin rakentamaan selkeitä mittareita, toimenpiteitä sinne toimenpideohjelmaan. Ja se on lähtenyt nyt ainakin selvästi jalkautumaan. Et nyt me on yritetty hakea siihen myöskin nämä valtakunnalliset mittarit mukaan. Eli ne löytyy sitten suoraan jo hyvinvointikertomusten sieltä perusohjelmasta, plus sitten, että se toimenpideohjelman loppuun on liitetty nämä uudet mittarit ja toimenpiteet. Mutta se, mikä siellä on yksi kanssa selkeästi semmoinen asia, mitä ei helposti muisteta, niin pitää
yrittää etsiä ne vaikuttavat toimintatavat. Eli se vaikuttavuuden mittaaminen on tietysti tässä meidän HYTE-puolella aika hankalaa, koska se vaikuttavuus voi näkyä vasta jostakin useiden vuosien jälkeen. Mutta siitä huolimatta niin se vaikuttavuus niillä toimenpiteillä pitäisi olla aina se, josta keskusteltaisiin siinä vaiheessa, kun jotain mittaria tai toimenpidettä tehdään, että miten se voisi näkyä. Ja sitten toisaalta se hyvien käytäntöjen jalkauttaminen. Meillä ainakin siinä maakunnallisen hyvinvointityöryhmän kokouksissa, niin siinä me käydään sitä vuoropuhelua, että kukin paikalla oli ja kertoo sieltä oman työyhteisössä tai oman edustamansa kunnan näkökulmasta tai yhteistyökumppanin näkökulmasta, että mitä asioita heillä on nyt menossa. Ja tällä lailla saadaan ne hyvät käytännöt helpommin liikkumaan eteenpäin. Joo, tuossa toi aika hyvä, että teillä on toimenpideohjelma Hyvinkään uusi kaupunkistrategia, se on pelikirja. Sen pitää, niin mä sanoin, että se kumppanuus on se sana, ei vaan pelkkä yhteistyö, vaan kumppanuus, koska se on vähän niin kuin parisuhteessakin, niin se on jotain enemmän. Ja sitten toinen, mikä, että pitäisi ehkä olla just niin, että ei olla mitään valtuustokaudelle tai jollekin määrä usealle vuodelle päätettyjä ja kirjattuja asioita, mitkä tosiaan hautautuu. Ennen kuin se edes on painosta tullut se strategia, niin se tilanne siellä ympäristössä on jo muuttunut. Eli pitää olla semmoista nopeaa ja notkeaa ja ketterää se tekeminen sitten siinä. Ehkä vuositasolla tavallaan niin kuin miettiä niitä asioita. Joo. Me tulee tuosta mieleen, kun tämä ilotulitusajatus, niin kuin ilotulitusstrategia, että niin kuin kaikki hyökkää innokkaasti kimppuun, niin kuin, että mikä tämä on. Niin kuin jotenkin siellä, kun kerroit, että ne oli lyhkäisiä, mutta ihmiset, niin kuin jos oli hyvä, jos siellä on hyvää tekstiä, niin hei, tämä koskettaa mua. Jotain, siinä on jotain merkityksellistä, niin tuli jotenkin tämmöinen niin kuin tämä muutos siitä, sen pölyttäneistä asiakirjoista, arkeologisista löydöistä 100 vuoden päästä siihen, että se ohjaa heti, se innostaa ihmisiä yhteen toimimaan ja löydetään niitä synergiapisteitä. Jotain semmoista mä rupean kuulemaan, että se voi olla hyvin merkityksellistä tämän hytetyön ja sen koordinoinnin ja yhteisen hytetyön tekemisen äärellä. Mitä tuumaat? On vielä, Leena, jotain. Ja sitten me voitaan sulkea. Joo, mä siis innostun tästä jotenkin erilaisesta ajattelusta tai jotenkin uudenlaisesta ajattelusta strategiatyön muotoilisemmasta esimerkiksi peliksi tai muuta sellaista. Ja ajattelen itse lähisuhdeväkivallan näkökulmasta, että siihen niin kuin tarvitaan näitä tällaisia innostamisen elementtejä ihan hirveästi. Että miten me saataisiin jotenkin niin kuin lähisuhdeväkivallan puheeksi ottaminen tällaiseksi niin kuin positiiviseksi asiaksi. Mä tiedän, että työntekijät, henkilöstö kaipaa työkaluja. Ihan oikeasti apua siihen, että mitä mä teen tässä tilanteessa, koska ne on tietenkin niin kuin haastavia tilanteita kohtaamiseen ja sitten vielä niin kuin palvelujen suunnittelemisessakin. Elikkä tätä jäin nyt miettimään itsekin, että miten viedä uudella tavalla eteenpäin niitä asioita. Joo, hei, kiitos Leena ja kiitos Tuula ja kiitos Henri ja kiitos Matti. Sopiiko, että mä pyydän nyt lauteille Helini ja Tuulian ja vähän mitä he on kuulleet, niin he tiivistäis tätä. Niin ei tarvitse tässä teidän yrittää tiivistää, eikä minunkaan sitä niin paljon. Niin. Hei, suurkiitos, pienet aplodit, olisi hyvä. Joo. Joo. Täällä voi olla vähän lämpöä tässä mutta hei, mitä te kuulitte, mitä sanotteita, mikä kosketti, mikä kolahti, mikä jäi mieleen, oliko jotain toistuvia teemoja, joka lähti pyörimään teille, tai lähtikö semmoista jotain yleisempiä, tai jotain ehkä yksityiskohtia, mikä oli. Mä voin antaa jommalle kummalle. Voitte pitää molemmat ja voitte vähän keskustella. Otetaan vuoron perään. Joo. Siis ensinnäkin kiitos panelisteille, siis todella hieno keskustelu ja ennen kaikkea myös kiitos vetäjälle ja yleisölle osallistumisesta. Tämä oli niin kuin
Tuosta oikeastaan tuohon lopusta lähtisin liikkeelle, että päädyitte innostuneisuuteen ja tämä keskustelu oli innostava ja jotenkin niin kuin siinä nousi tämmöinen ketteryys, notkeus, joustavuus ja tavallaan se semmoinen, että meillä tämä maailma muuttuu nytten ja me eletään jatkuvaa muutosta ja tota niin, itse asiassa tässä esimerkiksi sote-uudistukseen liittyen näihin koordinaatiotarpeisiin, niin ei ole jotain niin kuin H-hetkeä, että tämä niin kuin muutos tapahtuu, vaan että tämä on semmoinen jatkuva niin kuin olotila, missä me ollaan ja mennään. Jotenkin tämä oli semmoinen ajatus, mitä mä ajattelin, että tätä varmaan niin kuin on hyvä niin kuin lähteä viemään eteenpäin, jotta me kehitetään niitä uudenlaisia työtapoja. Ja tota niin, saadaan yhdessä vietyä innostuneesti tätä asiaa eteenpäin, koska sitä me tarvitaan. Ehkä semmoisena kysymyksenä jäin sitten miettimään, että miten me varmistetaan siinä innostuneisuudessa pitkäjänteisyys. Että tässähän tuli niin kuin, tavallaan se keskustelu lähti liikkeelle siitä, että me tarvitaan niin kuin, pitkäjänteistä työtä, asioiden toistoa. Ja me ei voida ehkä ihan poukkoilla niin kuin, silleen määrättömästi vaan niin kuin, asiasta toiseenkaan. Että tämän niin kuin, balanssin löytäminen on varmaan semmoinen niin kuin, haasteellinen työ siinä tulevassa toimintaympäristössä ja muutoksen keskellä. Tässä oli yksi, mutta että jatkassa Tuule, mä voin jatkaa sitten taas seuraavia. Mulla on täällä piirustuksia paljon. Se, mitä mä kuulin kaikkien näiden keskustelujen suusta, oli tämä yhteistyö, eri toimijoiden mukaan saaminen, myös ihan kansalaisten, asukkaiden osallistaminen. Se ei ole tietenkään mitään ihan uutta työtä, mutta mä jotenkin kuulen teidän puheesta, että ne, jotka on menestyneet, jotenkin päässeet vähän pidemmälle, niin tätä on osattu viedä eteenpäin. Ja se vaatii siis työtä sillä tavalla, että pitää luoda niitä rakenteita, missä se tapahtuu, miten sitä tehdään. Ja mä uskon, että se auttaa eniten ihmisiä, kaikkia ihmisiä, myös niitä kaikkein vaikeimmassa, heikoimmassa tilanteessa olevia, kun meidän perinteisempi palvelujärjestelmä on siilomainen, niin tarvitaan tavallaan sitä yhdessä tekemistä ja yhdessä onnistumista. Ja mä en malta olla vertaamatta tätä tähän shakki-esimerkkiin, että jo monta kymmentä vuotta sitten tietokone voitti maailman parhaan shakin pelaajan, mutta keskitasoiset shakin pelaajat yhdessä voittavat tietokoneen edelleen. Eli tästä se tulee. Joo, toi on, mä oikeastaan voisin jatkaa. Mä kuulin ihan samoja asioita ja toi tommonen niin kuin vuorovaikutus, yhteistyö, jalkautuminen ikään kuin sellaisena niin kuin työtapana ja sellaisena niin kuin yhdyspintojen synnyttäjänä. Me on tähän mennessä puhuttu, me ollaan päästy keskustelusta rajapinnoista yhdyspintoihin ja nyt tavallaan siis se, että mitä me siellä yhdyspinnoilla tehdään, että siis tässä on paljon niitä rakenteita. Ne rakenteet on varmaan syntymässä ja nämä erilaiset järjestämisen käsikirjat ja kaikki muut tuo varmaan niin kuin siihen apuja, mutta tavallaan miten se niin kuin, mistä syntyy semmoinen hyvä koordinaattori, jolla on oikeanlainen työote, rohkeus, joka niin kuin sinnikkäästi vie näitä eteenpäin. Ja mä jäin niin kuin miettimään itse asiassa, mulla on tässä enemmän ehkä tähän yhteenvetoon, heitän teille niin kuin jatkokysymyksiä. Eli voiko oppia hyväksi koordinaattoriksi? Mistä me löydetään näitä hyviä koordinaattoreita? Onko koordinaattorikoulu jossakin, että mistä tavallaan niin kuin näihin ominaisuuksiin tullaan, että pystyy niin kuin viemään näitä asioita eteenpäin? Et mä kirjoitin tänne esimerkiksi tämmöisen yhden niin kuin ryppään, missä lukee henkilökohtaiset ominaisuudet, kumppanuudet. Ja sitten tämä osallisuus yhtenä niin kuin tämmöisenä yhteistyön niin kuin alueina, joita tarvitsisi tehdä tässä monitoimiaisessa kentässä. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä mä niin kuin itse mietin, että nämä rakenteet on vielä, nekään ei ollut helppo työ tuoda tähän uudistukseen mukaan. Ja kaikki, jotka siellä kentällä viette näitä maakunnan valmistelua eteenpäin, tiedätte, että se on jo ihan hikistä hommaa. Mutta mitkä on niin kuin ehkä meille semmoiseksi niin kuin jatkotyöksi ja haasteeksi, että miten me niin kuin tuetaan tässä vuorovaikutuksessa, koska se, että nähtävästi vaikka kuinka laissa sanotaan jotakin, niin se ei vielä takaa sitä, että niin kuin tämä homma menee eteenpäin. Että tämä on varmaan semmoinen niin kuin miettimisen paikka. Mutta sitten toisaalta mä kuulen myös semmoista, että, tai ajattelen niin, että tulevaisuutta voidaan myös luoda, ettei meidän tarvitse vaan odottaa, että mitä sieltä tulee valmiiksi annettuna. Et jos meillä on tahtotila ja visio siitä, mitä me halutaan, ja mä kuulin, että ainakin näillä keskustelijoilla oli selvästi näkemystä siitä, mihin suuntaan pitäisi mennä, niin sitä voidaan aktiivisesti niin kun mennä sitä kohti. Sitten tarvitaan sitä notkeata toimintaa, viedä asioita, myydä niitä johdolle, saada sitoutumista, saada laajempia joukkoja yhteen. Mutta että siihen
vaan voimia ja jaksamista kaikille, jotka sen työn ääressä ovat. Joo, no, mä oikeastaan tässä jatkan, tässä mennään tälleen vähän niin kuin pallotellen sitä, ja mä poimin täältä myös, taisi olla, olisikohan se ollut Tiian kysymys vai kommentti liittyy tähän niin kuin viestintään aika paljon, että mihin tätä voi verrata, miten tämän työn voi tehdä näkyväksi. Eli yksi varmaan semmoinen niin kuin ihan konkreettinen keino on niin kuin ruveta puhumaan tästä työstä enemmän. Ja sittenhän meillä on niin kuin siihen myös niitä ihan työvälineitä. Mä otan yhtenä esimerkiksi tämän hyvinvointikertomuksen. Toisaalta nämä hyvät käytännöt, mitkä nostettiin tässä. Et mä itse olen huomannut sen, että vaikka meidän täytyy saada nämä asiat sinne rakenteisiin, ja se työ tulee näkyväksi myös sille, että meillä on antaa näitä esimerkkejä. Et niin kuin hyvin tässä tuli, että esimerkiksi ankkuri tai esimerkiksi pakko tai joku tämmöinen näin, että vaikka ne on niinku tiettyjä semmoisia niinku tietyllä tapaa yksittäisiä toimintamalleja, jotka sitten siihen isoon kokonaisuuteen menee, mutta ne on niitä konsteja saada sitä näkyvyyttä ja konkretisoida niille päätöksentekijöille sitä, että mä puhun tästä, muun muassa tästä lähisuhdeväkivallasta, ihan sama sanoit Marakin ja mitä muita tässä tuli, että nämä ei ole niinku parhauslista, vaan just sen työn näkyväksi tekeminen, että se on yksi semmoinen tärkeä. Ja sitten esimerkiksi nyt, jos mä katson tätä niin kuin viestinnällisestä näkökulmasta, niin esimerkiksi tämä hyvinvointikertomustyöhän on nyt hyvä esimerkki siitä, että kun sitä on puhuttu ja puhuttu, niin se alkaa nyt pikkuhiljaa olemaan. Nyt meillä on seuraava on sitten tavallaan tämä ennakkoarvioinnin eteenpäin vieminen. Nyt meidän täytyy alkaa siitä samalla niin kuin toistamisen metodilla vaan puhumaan ja tuomaan niitä käytäntöjä ja näyttää, että tämän avulla me saadaan myös sitten tätä eriarvoisuutta kavennettua. Että jotenkin tämän tyyppisiä niin kuin ajatuksia tähän jatkotyöhön niin kuin nousi. Mä tupes, kun aika paljon koordinaattoriasioiden kanssa tuossa omassa työssäkin tehnyt, mutta me tuli vaan mieleen, niin kuin, että just kun puhuttiin, että koordinaattorityön hyvät käytännöt ja voisiko vaikka Tuulan oppiin päästä, niin kuin siis sillä tavoin. No siinähän siis, näinhän tämä oikeasti oppiminen tapahtuu. Jos ajatellaan siis, kun ne, jotka leipäkonetta kehitteli tuolla Japanin suunnalla, ja ne oli aika pulassa, ne sai kyllä sen koneen niin kuin toimimaan, ja ne teki jotakin leipääkin, jonkun näköistä leipääkin, mutta se ei ollut kovin maukasta. Se toimi niin kuin se kone niin kuin rakenteellisesti, mutta se ei niin kuin käynyt oikein kaupaksi. Ja sen jälkeen niin kuin mietti, miten ne saa sitä maukasta. Ne meni leipurin oppiin. Ihan konkreettisesti ne insinöörit meni sinne kattoon parasta japanilaista leipuria, joka leipo. Ja sitten ne katsoi, miten se, ja kysyi tarkasti, miksi sä tollain teet, ja sen mallinsi sen. Tietyllä tavalla, hyvien käytäntöjen mallintaminen, ja sitten ne sai sitä, että leipäkonekin rupesi tuottamaan hyvää, mutta se vaati jalkautumista sinne. Vähän samalla lailla ehkä tämän asiankin suhteen tuli mieleen, niin kuin, että monien asian suhteen tämä, että kun me samanaikaisesti kun me rakennetaan hyviä tukipalikoita, mutta sitten se vielä se hieno säätö siellä, joka vaatisi ehkä, että pitää niin kuin lähteä Tuulan ja muiden kumppaneiden oppimaan, jotta saadaan se hyvä kiertämään ja lisääntymään. Mutta tuli tämmöinen vielä aatos tästä, kun kysyit, että missä on tämmöinen koordinaattorikoulu tai jotain. Ja vieläkö haluatte lyhkäisesti jotain, haluatteko sanoa jotakin vielä? No oikeastaan mä jotenkin ehkä tuohon niin kuin jatkoksi sen semmoisen verkostoitumisen, eli tavallaan mä niin kuin tiedät, että esimerkiksi tämän tyyppiset tilaisuudet on juuri ton takia tärkeitä, että täällä voi niin kuin verkostoitua, jakaa ajatuksia, saada sitä oppia sille, että koordinaattorit on aika yksinäinen ammattikunta, ja, jotka vie näitä asioita eteenpäin. Et sen takia niin kuin tosi hyvä, että tämmöisiä keskustelutilaisuuksia järjestetään, että täällä voi kuulla niin kuin toisilta niitä ongelmia, ja sitten toisaalta niitä ratkaisuja niihin, että on sinänsä tosi tärkeää. Joo. Aletaan. Mä olen aika aikataulun puolesta. Tuulia, haluatko sä laittaa tän niin kuin poikki? Joo. Tai että matkahan jatkuu, mutta siis tältä osin. Kyllä. Matka jatkuu ehdottomasti, mutta kiitos paljon keskustelijoille. Kiitos vetäjälle ja kiitos aktiiviselle yleisölle. Toivottavasti olette saaneet tästä päivästä jotakin ajatuksia sinne omaan työhönne jatkoon ja kotiin vietäväksi ja vaikka työkavereiden kanssa jaettavaksi. Ja matka jatkuu, tehdään sitä yhdessä. Kiitos. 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 Kiitos.